terveisiä kaikille täältä Windhoek Westistä ja Hatakan perheen kotipihalta. Eilen vietettiin täällä Aapon kaverisynttäreitä. Aapolla oli 5 kaveria, luokkakaveria täällä kylässä. Ja saatte pienet videoterveiset noilta synttäreiltä. How old are you, Aapo? How old are you now? 1, Are you what? 2, are you 1? Are you No. 2? Are you No, 3? no, no, no. Are you 4? Are you 5? Are you 6? Are you 7? Are you 8? No. 8. Yes, I'm you are 8 not. years old. Okay, now you can blow the Oh. Now time to find them all. So each one gets 2. Each one gets 1, but there are 2 extra, and then you can share the extra if there are someone else coming later. I think how. And they are all over here, so we can start now. Maybe. I can't do. I can't do. I can't do. Okay. Nice. I can't do. Why can't? There are 8 more to go. Tänään sunnuntaina Pauliina piti ensimmäisen kerran jumalanpalveluksen ja saarnan tuolla Pauliinumin baptistiseminaarissa, jossa Pauliina on myös töissä. Ja katsotaanpa pieni pätkä tuosta jumalanpalveluksesta. We give thanks to the Lord Almighty, for He has taken care of us and protected us. For He has heard us and given us so many good things in our lives. We give our needs and troubles to our Heavenly Father, who listens to us. Windhoekissa odotellaan talvea ja tänä aamuna oli plus 6 astetta lämmintä ja koko talo tuntui hyvin kylmältä. Täytyy laittaa takkaan oikein tule. Mutta tämän uutislähetyksen lopuksi teille pieni säätiedo. Olkaapa hyvä. No niin, sää muuttuu täällä Windhoekissa vähitellen kylmemmäksi. Syystuulet puhaltavat, mutta aurinko paistaa edelleen kirkkaalta taivaalta. Terveisiä kaikille sinne koti-Suomeen täältä Windhoekista.